Terve. Mä olen Johan Savola, Lohjan seurakunnan nuoriso- ja oppilaitospastori. Ei ole varmaan kovin monta tällä hetkellä, joka ei ajattelisi, että mitä tämä koronavirus mahtaa tehdä. Itse asiassa luin yhden uutisen, että Saksassa on joku BB Big Brother-talo, jolle kaikille asukkaille ei ole kerrottu, että mitä koronalla tällä hetkellä maailmassa menee. Kaikki muut varmaan on tietoisia, että mitä korona on saanut aikaan. Silloin kun koronasta ruvettiin uutisoimaan, niin sieltä Kiinasta, niin ensimmäisiä uutisia kun luin, niin ajattelin, että ei tämä pelota mua ollenkaan. Nytten tällä hetkellä Suomessa on poikkeusolot tai poikkeuslaki käytössä, ja rehellisyyden nimissä ei mua vieläkään tämä korona millään tavalla pelota. Se ei johdu siitä, että mä olen pappi, että olisin sillä tavalla lähempänä Jumalaa tai joku level 3 klerikki, että mä olisin suoraan immuuni kaikille taudeille, tai level 3 paladin. Kaikki roolipelejä pelanneet tietävät, mistä äsken puhuin. Vaan luulen, että se johtuu siitä, että kun mä en ole koskaan ollut vakavasti sairas, niin mä en ehkä osaa niin kuin sillä tavalla suhtautua ainakaan suurella pelolla tähän koronatilanteeseen. Mutta mä uskon, että on monta ihmistä, jotka oikeasti pelkää, että miten käy. Varsinkin jos on perussairauksia tai vähän vanhempi, niin niihin tilastojen mukaan korona iskee pahiten. Olen nyt täällä Pyhän Laurin kirkossa Lohjalla, ja mä itse tiedostan, ja säkin varmaan tiedostat, että kirkko on jotenkin tietyllä tavalla erityinen paikka. Täällä on sellainen tietynlainen läsnäolo. Ja oikeastaan kirkkoonhan ei niin kuin tulla oikeastaan niin kuin sattumalta. Et sinne ihminen tulee sitten, kun hänellä on sinne tarkoitus ja tarve sinne mennä. Ja eihän täällä niin kuin pelata mitään jääkiekkoa tai katsota Terminator 2, vaan täällä on sellainen niin kuin tietynlainen rauha, missä ihminen voi kohdata Jumalan. Niin minä ainakin uskon. Nyt näin korona-aikaan, niin sitä voi kokea ahdistusta siitä, että miten elämässä käy. Jos et saa koskaan rukoillut, niin sun on mahdollista tulla kirkkoon. Esimerkiksi Lohjalla kirkko on auki arkipäivisin 10-14, ja varmaan muillakin paikkakunnilla kirkkoja pidetään tietyllä tavalla auki henkilökohtaiseen hartauteen. Varmaan oman seurakunnan nettisivuilta pystyt katsomaan, että millä tavalla oma kirkko on auki. No, mä pääsen pappina tänne koska vaan, koska mulla on tänne avain. Jollakin näistä toi kirkon ovi aukeaa mulle. Sitten jos mä en kirkkoon pääse, niin yksi paikka, missä mä yleensä rukoilen, niin on sauna. Siellä, kun mä olen yksin, istun saunassa, heitän siinä löylyä, niin mulla on vaan sellainen tapa, että silloin mä rukoilen. Eli puhun Jumalan kanssa. Säkin voit ehkä niin tehdä. Tai on mahdollista, että perheen kanssa siinä olohuoneen pöydän ympärillä otatte toisiaan kädestä kiinni ja rukoilette yhdessä esimerkiksi Isämeidän rukouksen. Mutta jos et saa koskaan rukoillut, niin ehkä se ensimmäinen rukous voisi olla suurin piirtein tämänlainen. Jumala, mä en tiedä, oletko sä olemassa, mutta jos olet, niin kuule nyt, kun mä rukoilen sinua. Mä luulen, että mä itse pärjään tämän koronan kanssa, mutta ehkä mun äitini tai isäni tai mummoni tai vaarini, heille ei olekaan ihan yhtä helppoa kuin mulla. Ole heidän kanssaan, jos heillä on vaikeaa. Ja suojele myös kaikkia terveydenhuollon ihmisiä, jotka tekevät parhaansa tämän asian selvittämiseen. Aamen. Niin, ja sama juttu koskee myös mun kavereitani ja heidän sukulaisiaan. Rukous ei ole sen vaikeampaa. Ei se tarvitse mitään erityisiä sanoja. Jotenkin vain tietysti kirkkoon tuleminen on helppoa, siinä jotenkin eri tavalla saattaa kokea sen Jumalan läsnäolon.
mutta Jumala on läsnä ja kuulee kyllä rukouksesi, missä ikinä sinä rukoilet. Haluaisin tähän loppuun soittaa vielä yhden virren. Jos et jaksa sitä enää kuunnella, niin kiitos, että katsoit tämän videon tähän asti. Ja ota vielä vastaan siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Maukeus kirkas, päällä synkän maan nyt johdataan. Tietä en itse tunne ollenkaan, nyt johdataan. Matkani on ja kauas näen, vain askeleen, vaan ottaa tahdon sen. Ennen en Herra koskaan rukoillut, johdataan. Polkuni itse olin valinnut, nyt johdataan. Ylpeät kaiken määrät pelkoni, oi Herrani, me anna anteeksi. Herra, et kesken heitä tiedän sen, et taivaaseen. Vuorten soiden virtojen vie taivaaseen. Aamulla kasvot kukat nähdä saa, ja valkeus ei sammu.